Tuli tuossa viikonloppuuna käytyä vähän kokeilemassa uutta ostosta. Tuollaista Patriotin Hydroxia. Tuollaista kalastusrengasta. Aivan hyvin toimi, kalaakin tuli. Tästä tuli ensimmäinen, se vähän oli heikompi. Näti hypyn vetää tässä pian, mutta sen haavausta siinä. Vähän oli jäänyt jarru löysälle, niin se kiljui aika kovasti, mutta muuten meni nätisti. Sitten tästä tulee seuraava. Tää oli vähän isompi kaveri sitten. Tää laittoi oikein kunnolla vastahan. Tän kanssa oli toi haavaus vähän haasteellista. En tiedä, se rupesi siinä päriköömään, niin se meni vähän miten meni, mutta no pian te sen näette. Se oli aikamoinen surkuhupaisa näytelmä niin sanotusti siinä. Siitä ekan kerran ohitte ja se räpelti tuossa menemään aika kovasti. No sinne ja sitten mä sain sen pikkuhiljaa hiljalleen vedettyä tuohon haavin päälle ja sitten nypättyä ylhäällä noin. Sitten mä meninkin rantaan, kerkesin tuossa perkaamahan kummakin sitä. No ei tänne voi näyttää, tulee heti jotakin sanomista TikTokilta, mutta muuten menee nätisti, siitä putsataan vähän ylimääräiset räippeet ja veret vielä pois ja laitetaan siihen nätisti. Tollainen tosiaan tuo Patriotin Hydroxi, aivan näppärä vehje. Suosittelen kyllä kaikille, jotka tykkää yksin käydä järvillä ja lammilla kalassa. Kiitti, moi.